Hei! Tervetuloa Tyrvännöntielle Hattulaan. Täällä on upea, valtavan kokoinen lammikivitalo. Me ollaan noin 4 kilometriä Parolan keskustasta ja tästä on Lepaalle noin 4,5 kilometriä. Siellä on golfkenttä muun muassa ja viinitila. Aulangolle tästä on semmoinen reilu 8,5 kilometriä ja ei tästä moottoritiellekään pitkä matka ole. Talo kiertää iso terassi, joka on katettu ja siinä on lasikaiteet. Siinä on noin 120 neliöä. Takana on Hattukallio, siellä on upea metsä ja marjamaat on heti siinä käsillä. Tontti on iso, noin 7000 neliöä. Tässä on 2 autotallia, lisäksi vielä autolle katospaikka. Ja täällä on suunnitteilla tällä hetkellä myöskin hyötypuutarhaa, joka nostetaan kivien päälle, sekä uusi maakellari tulossa. Mutta eiköhän mennä tutustuun taloon sisälle. Lähdetään kiertämään nyt tätä taloa. Sisäpuolelta ollaan alakerrassa, tultu pääovesta sisälle. Tässä on yhteensä 154, 50 autotallissa ja sitten tässä alakerrassa muuten noin 100. Täällä on WC ja pesutilat. Pesutilasta löytyy 2 suihkua ja lisäksi vielä sitten erillinen pata, millä voi vettä lämmittää. Ihana valoisa sauna, jossa on aito kiuas. Täällä alakerrassa on tilava huone. Siellä on tuommoinen kauniisti sävytetty päätyseinä. Se on ihan betonia ja maalaamalla saatu tämmöiseksi kauniiksi pinnaksi ja betonissa on tuommoisia madonkuvia. Huoneen vieressä on ihana valoisa takkahuone isolla varaavalla takalla. Tästä on myöskin sisäänkäynti ulos ja upeat näkymät pihaan. Mennään yläkertaa katsomaan. Tästä menee rappuset, josta aukeaa todella upea maisema tuonne takana olevaan metsään. Yläkerrassa on myöskin 154. Täällä on 2 makuuhuonetta, olohuonekeittiö ja ruokailutila sekä kodinhoitotila ja kylpyhuone. Me ollaan täällä toisessa kerroksessa ja täältä on aika upeat näkymät. Puiden lomasta vanajavesi välkehtii. Nyt on upea ilma, kun aurinko paistaa. Edessä näkyy myöskin tuota isoa piha-aluetta. Tässä keittiössä on myöskin erillinen ruokailutila ja tässä välissä iso varaava takka. Hyvin varustellussa keittiössä on ikkunat 2 suuntaan. Näiden pariovien takana on iso makuuhuone, jossa myöskin liukuovien takana löytyy tämmöinen walk-in closet, iso vaatehuone. Ikkunat on 2 suuntaan tässäkin huoneessa. Yläkerran kylpyhuoneessa on messinkipinnotteiset puuovet ja kivitaso. Se on tilava. Toinen makuuhuone tässä yläkerrassa on tällä hetkellä televisiohuoneena. Ihan mahtava tekniikka täällä ja mahdollisuus. Täällä on tilava ruokailutila. Täällä on laattaa niin seinässä kuin lattiassa, isot ikkunat ja upea ikkunalauta. Tässä on 2 uloskäyntiä myöskin. Kodinhoitotila on täällä reunassa, runsaasti kaappeja, ilmanvaihto ja viilennyskoneet. Ja tästä pääsee heti myöskin ulos viemään pyykit kuivaan. No niin, me ollaan kierretty nyt kokonaan tämä mahtava kivitalo. Tilaa on paljon ja se on upeasti tehty ja huollettu. Tässä terassilla kelpaa kyllä istua kahvittelemassa ja syömässä ja ihalla tätä kaunista maisemaa. Mikäli tykkäsit tästä talosta, ota muuhun yhteyttä
laita viestiä tai soittele. Mun nimi on Nina Aitola. Yhteystiedot löydät ohesta. Nähdään täällä Tyrvännöntiellä Hattulassa. Tervetuloa!